Suomen Suomi-ilmiön uutisia tästä tulee. Vuorossa Yle Uutiset kello 16. Poliisi epäilee järjestäytynyttä rikollisryhmää iskun suunnittelusta suomalaisen rikosjengin tiloihin. Kansanedustajat arvioivat, että nuoria miehiä voidaan Yhdysvaltojen tapaan myös Suomessa puhutella arjen asioilla. Sää on poutainen ja pohjoisessa viileää. Lähetyksessä Marja Juonala. Hyvää iltapäivää. Ruotsalais-suomalaisen rikollisryhmän epäillään valmistelleen törkeää henkeen tai terveyteen kohdistuvaa rikosta Suomessa. Poliisin mukaan jengi oli suunnitellut pommi-iskua moottoripyöräkerho Pandidoksen kerhotalolle Tampereella. Keskusrikospoliisi kertoo, että rikoksen valmistelu paljastui huumausaineen rikostutkinnan yhteydessä. Tutkinnanjohtaja rikoskomisario Marko Heinonen KRP:stä. Tässä kokonaisuudessa nyt oli selkeitä viitteitä siitä, että ruotsalaisjohteiset organisaatiot oli valmiit käyttämään väkivaltaa Suomessa. Se materiaali, jota poliisille tässä törkeän huumausainerikoksen tutkinnan yhteydessä kuunteluiden, tilakuunteluiden ja muun materiaalin kautta tuli, niin se oli sanottu ihan poliisille. No niin, Kiiasta pitäisi vaihtaa oli nähtävissä se, että Jarru Satulle ja suunnitteilla ja tapahtumassa ja siihen ulonpöveto on hyvä.
Järjestäytyneen rikollisorganisaation epäillään myös salakuljettaneen Suomeen tämän vuoden aikana kaikkiaan lähes 140 kiloa amfetamiinia, 100 000 kappaletta Xalol-tabletteja sekä kymmeniä kiloja muita huumausaineita. Lisäksi poliisi on takavarikoinut useita kiloja räjähdysainetta sekä 30 asetta, joista 5 sarjatuliaseita. Jutut on siirretty syyteharkintaan. Tampereen rikosepäilystä kertoi ensimmäisenä MTV-uutiset. Israelin ja Alankomaiden johto ovat tuomineet Amsterdamin kahakat juutalaisvastaisiksi. Amsterdamissa puhkesi puolen yön aikaan levottomuuksia israelilaisen ja hollantilaisen jalkapallojoukkueen välisen ottelun jälkeen. Israelista tulleiden fanien kimppuun hyökättiin kaupungilla ottelun jälkeen. Sari Taussi jatkaa. Amsterdamissa oli eilen illalla Amsterdam Ajaxilla Maccabi Tel Avivin välinen ottelu. Yhteenotot puhkesivat puolen yön aikaan. On epäselvää, miten levottomuudet saivat alkunsa. Uutistoimisto AP:n mukaan on myös tietoja, joiden mukaan israelilaiset jalkapallofanit huutelivat arabien vastaisia iskulauseita. Lähi-idässä meneillään oleva Gazan sota on lisännyt jännitystä muun muassa jalkapalloottelujen yhteydessä. Viranomaiset sanovat, että kaupungilla liikkuneita israelilaisia vastaan hyökättiin. Sähköpotkulaudoilla liikkuneet etsivät Tel Avivin Maccabin kannattajia. He iskivät ja pakenivat paikalta, kuvailee Amsterdamin pormestari Femke Halsema. Sairaalaan vietiin 5 ihmistä, yli 60 pidätettiin. Israelista ottelua katsomaan tullut Ron kuvaa, kuinka Tästä on kuulunut semmonen kumma. Sipsuttava ääni ja ei ole löytynyt, että mikä se voi aiheuttaa. Emme voineet ottaa raitiovaunua, sillä he On puhistettu ja aukastu monta kertaa. Tehty vaikka minkälaista, mutta kyllä se Minulla oli suunnitelma tulla ehkä Hollantiin vika jää sitten tähän mutta ulompaan. päätin, että en tule, hän lisää. Ulompaan vetolapseen. Vastaan on tuomittu laajasti. Alankomaiden Niin pääministeri veili. Shaw oli järkyttynyt tiedosta. Ei vika niin kuin meikäläisen. Tämä on juutalaisvastaista väkivaltaa. Rikoksen tekijät on otettava kiinni, Shaw sanoi. Israelin pääministeri Benjamin Netanyahu on määrännyt 2 hakemaan israelilaisia kotiin. Kansainvälinen valuuttarahasto IMF kehottaa Suomea jatkamaan talouden sopeuttamista. IMF:n mukaan hallituksen julkistamat toimet ovat vasta ensimmäinen askel julkisen talouden velkaantumisen pysäyttämisessä. Säästötoimet heikentävät osaltaan talouskasvua hieman, mutta silti IMF:n mukaan talouden vakauttamista tarvitaan lisää. Sitten jos ei ole tämäkään, ettei ääni lopu, niin en tiedä mikä perkeleessä. Onko se tuo perää ja kuuluuko se sittenkin siihen? Saattaisi maan talouden tasapainoon 5 vuoden kuluessa. What we are calling is for more fiscal effort, particularly from 2026. And the thing that we really like to see from the government is them to target a balanced fiscal balance by 2030. Kansainvälisessä vertailussa Suomen bruttokansantuotteen kasvu on hyytynyt. IMF:n tilastojen mukaan se on tänä vuonna koko maailman 10. huonoin yhdessä Irlannin kanssa. Lisää tästä aiheesta osoitteessa yle.fi. Oppositiopuolue SDP on säilyttänyt asemansa suosituimpana puolueena Ylen kannatusmittauksessa. SDP:n kannatus nousi 1,7 prosenttiyksikköä edellisestä mittauksesta ja on nyt yli 24%. Kokoomuksen kannatus on vajaat 19 ja perussuomalaisten liki 16%. Molempien puolueiden kannatus oli laskussa. Hallituspuolueiden eli kokoomuksen, perussuomalaisten, RKP:n ja kristillisdemokraattien yhteenlaskettu kannatus oli kyselyssä alimmillaan tämän hallituskauden aikana. Mittauksen virhemarginaali on 2 prosenttiyksikköä suuntaansa. Yhdysvaltain presidentinvaalit voittaneen Trumpin kannatus on kasvanut merkittävästi muun muassa nuorten miesten joukossa. Suomalaispoliitikkojen mukaan eniten vaaleissa painoivat silti arjen taloushuolet. Kansanedustajat sanovat, että nuoria miehiä voidaan Suomessakin puhutella arjen asioilla. Toisaalta kyse ei ole yhtenäisestä joukosta,
johon uppoaisivat samat teemat ja tyyli. Tuomas Hyytinen. USA:n presidentinvaalit voittanut Donald Trump sai paljon uusia äänestäjiä muun muassa nuorista miehistä. Ylen haastattelemat kansanedustajat sanovat, että nuoret miehet ja identiteettipolitiikka sekä niin sanotun woke-ideologian vastustaminen eivät nousseet silti pääosaan Trumpin voitosta. Pahti Kokoomuksen perhana ehdoton. Tere Sammanlahti. Jos ajatellaan sitä 4 vuoden takaisia tapahtumia, mitä siellä oli erilaisia Proud Boysia ja QAnon juttuja ja muita siellä Trumpin liepeillä, niin nyt ne mun mielestä näytti loistavan poissaololla. Ehkä tämmöiset identiteettipoliittiset asiat jäi jopa Trumpin kampanjassa vähemmistöön verrattuna Harrisin kampanjaan. Perussuomalaisten kansanedustaja Niko Parisi. Yhdysvaltojen sisäpolitiikassa näyttäytyy tämmöinen niin kuin arjen kustannukset, kuinka paljon maksaa ruoka, kuinka paljon maksaa polttoaine, kuinka paljon maksaa peruselintarvikkeet, niin tämä oli paljon isompi kysymys paikallisille amerikkalaisille ja siinä ehkä Donald Trumpin kampanja onnistui houkuttelemaan sikäläistä väestöä enemmän puolelleen kuin Kamala Harrisin kampanjatiimi. Onko Trumpin kampanjasta jotain opittavaa puolueilla Suomessa? Miten nuoria miehiä voitaisiin puhutella kevään kunta- ja aluevaaleissa? Keskustan kansanedustaja Hanna Kosonen. Heidän arjen asioilla ja kunta- ja aluevaaleissa todella ratkaistaan niitä käytännön asioita, mitä mitkä tulee tosi lähelle ihmisiä. Että uskon, että se viesti silloin tarttuu ja se on aika helppoa mun mielestä kunta- ja aluevaaleissa, koska peruspalveluista, lähipalveluista on kysymys. Vihreiden puheenjohtaja... En tiedä sitten, onko kierrätetty tuo Itse ajattelen, että kun puhutaan nuorista, jarrulevy. puhutaan hyvin laajasta joukosta. Se ei suinkaan kaikkea. Voisi olla ihan mahdollista. Heihin tulisi suhtautua jotenkin alentavasti niin, että oletettaisiin, että jollain tietyllä tyylillä Mahdollista, että kaikkia sillä nuoria miehiä. ripsuttellaan Mutta sitten joku. vihreiden puheenjohtajana toivon, että meillä olisi myös paljon sellaisia ehdokkaita ja Joku roolimalleja mikä. riveissä mukana, jotka Että tuommoista eläkeä koko ajan. monille nuorille miehille. Tulee he sitten mistä taustasta tahansa. No, katsotaan. Yle panostaa jatkossa entistä vahvemmin tiedon Katsotaan. varmentamiseen ja perustaa siihen tiimin. Verifiointitiimi vanhentaa tietoa muun muassa tutkimalla videoita ja kuvia. Ylen uuden tiimin työstä yhdistyvät tekninen ja journalistinen osaaminen sekä ymmärrys avointen lähteiden tiedustelusta. Tarve tiedon varmentamiselle kasvaa jatkuvasti, sillä verkossa leviää yhä tehokkaammin esimerkiksi huijauksia ja disinformaatiota. Lapissa Inarin Hellinin kylässä on mitattu iltapäivällä 12,6 astetta, joka on marraskuun uusi lämpöennätys Lapissa. 12,6 astetta. Marraskuun. 11 astetta Kohta mitattiin puoliväli. Lapissa vuonna 1975. Vaihtelevaa pilvisyyttä ja poutaa, mutta etenkin yöllä paikoin sumua. Selkeintä on Lapissa. Lapissa lämpötila laskee vähitellen +5 ja -1 asteen välille. Muualla maassa lämpötila vaihtelee pääosin +2 ja +8 asteen välillä. Ja vielä varoituksia. Enontekijöllä varoitetaan voimakkaasta länsiluulasta. Kuuluvien nopeus 25 metriä sekunnissa. Suomenlahdella ja Perämeren pohjoisosassa tuuli on kovaa. Tämä on jopa uuden näköinen mottari. Ei ole varmaan kauan, kun tämän päivän on. Urheilua toimittajana Matti Lehtisaari. Huuhkajien joukkueen jalkapallon kansojen liigaan ja pikkuhuuhkajien ryhmän EM-karsintoihin julkistettiin tänään. Pelaajavalinnoissa suurin huomio kiinnittyy siihen, että aiemmin syksyllä huuhkajissa pelanneet Topi Keskinen, Leo Valta ja Thomas Galvez ovat nyt mukana EM-kisapaikkaa jahtavassa pikkuhuuhkajien joukkueessa. Näin valintoja kommentoi huuhkajien päävalmentaja Markko Nerva. Me käytiin hyvät keskustelut käyty tässä matkan varrella Mika Lehtoson kanssa näistä kaksikköisten pelaajista. Nythän heillä on poikkeuksellinen tilanne, että ison panoksen pelit tulossa ja he tarvii apuja ja nämä 3 pelaajan Keskinen ja Galvez on tunkeutunut jo työntänyt jalkansa niin sanottu huuhkajille. Pärjätään ilman heitä ja saadaan saadaan niistä joukkue kasaan ja me ollaan saatu sellainen. Huuhkajat kohtaa 2 syksyn päätösotteluissaan Hollannin ja
tyttöjen Tää kyllä osataan jarrua. kohtaa EM-jatkoversiossa Norjan ja tämän kaksiosaisen otteluparin voittaja etenee ensi kesän EM-kisoihin. Pikkuhuuhkajilla ei ole tarvetta suuriin muutoksiin, painottaa joukkuetta luotsaava Mika Lehkosuo. Meillä on niin vahva se meidän pelaamisen DNA, se identiteetti, että ei me lähdetä sitä juuri mitään muuttamaan. Sitten se on noin ongelma, miten he reagoivat meihin. Ja toki meillä on niinku ajatuksia, millaisia skenaarioita voi pelissä tulla, jotta me ollaan valmiita tekemään myös nopeasti pieniä hienosäätöjä pelin aikana. Toki nyt pelataan 2 peliä samaan vastaan. Se on ehkä sellainen uusi elementti, mitä nyt ei olla tässä karstalohkossa niin kohdattu, että pelataan muutamien päivien välein. Ja ensimmäinen peli sitten kertoo aika paljon, että mitä pitää toisesta tehdä. Sanoi Mika Lehkosuo. Jääkiekon SM-liigassa Kuopion Kalpan päävalmentaja vaihtuu tämän kauden jälkeen. Petri Karjalainen ei jatka tehtävässä ja Sami Tervonen nousee apuvalmentajan paikalta Kalpan tulevaksi päävalmentajaksi. Pesti on 2-vuotinen. Helsingin IFK:n puolustajan Petteri Mikkomin kausi on ohi. Kun mulla olisi painanut menneillä ollut. Jalkavamma edellyttää leikkaushoitoa. Ja Suomen naisten jääkiekko-maajoukkue pelaa parhaillaan EHT-kamppailua Tšekkiä vastaan. Paikkana on Södertälje. Ja ottelussa pelataan toista erää. Suomen johdossa Elisa Holopaisen tekemällä maalilla. Tilanne Suomelle 1-0. Matti Lehtisaari toimitti urheilu-uutiset. Kello on nyt 16.13. Radio Suomen Lapin iltapäivälähetys tässä. Yleisradio Suomi. Ja Mia Savola studiossa. Ylen verkkosivuilta löydät ihan tuoreen uutisen, jonka yhteydessä on video. Videossa näytetään, kuinka Ivalossa orvokit ovat yhä täydessä kukassa ja Utsjoella Tenojoesta ovat lähteneet jäät. Lapissa ei ole koskaan ollut näin lämmintä marraskuussa. Ja lämpöennätys on kello 2 tuntumaan. Siellä on lämpöaste 12,6. Lämmintä marraskuun 8. päivää. Tämä raittipuoli. Ja Happoralla. Älä puhu huomisesta. Tule. Aina sitten. Vielä vähän löydä. Hyvä. Tule. No. Täällä on uutta palaa ja on vähän itse saatu korjaatu tuota kilpiä. Se on nämä rideiksi. Levyt on niin paskaa tekoa.
sen kummempaa. Ottaa tuo ripustusauko. Meillä pitää ottaa iskari, yläpää, iskari yläpää ja tuolta alatuennat molemmat. Sitten se taitaa lähteä, hetkinen. Tuolta se on 3 jopa. Lähtisikö se sitten? Hellurei on pillu. Kakkoskausi on nyt katsottavissa Yle Areenassa. Jos katsotte sen, olisin iloinen ja toivon, että olette myötätuntoisia muita kohtaan. Eikö se ollut? Jaakkimossa sanottiin ennen niin, että Hellurei on pillu ruotsiksi. Jaakkimossa. Mä oon samaa tien tuota vetoa vähän. Eihän se menee ihan liikaa. Mikä se siitä? Tota me otettiin aivan tyhjää nyt pois tota. Koska sitä ei tarvi ottaa, kun tuo ottaa tuo. kappaleessa Myynnissä. 20 minuuttia yli iltapäivän 4 on kello nyt. Ei vittu, kyllähän se pitää ottaa siitä, pois kuinka vapaaehtoispalokuntalaisen hommat ovat usein estäneet työttömyyskorvauksen saamisen. Tämä on nykypäivää nyt. Työttömyysturvan leikkausten raju seuraus myös sillä tavoin, että pelastajia ei saada tarpeeksi sammutustöihin. Tästähän se täytyy niinku alkaa. Osa-aikainen VPK-lainen eli vapaa-palokuntalainen on sanonut, tästähän se täytyy alkaa tämä homma, kun se otetaan tuohon. Työttömyyskorvauksiin saattaa tulla monen kuukauden sotku sen jälkeen. Ulompi nivel pois. Päällikkö Jonne Nyt aletaan ottaa noita. Täällä Lapissa sammutustyöt hoitaa lähes
lähestulkoon aina jokin vapaaehtoisista sopimuspalokunnista. Siivikko sanoo, että työ ei ole pelkästään kekäleiden potkimista, vaan myös sen ehkäisyä sekä nuorisotyötä parhaimmillaan. 17. Ivalon vapaaehtoisen palokunnan päällikkö Jonna Siivikko. Mitä sä oot mieltä tämmöisestä, että kuinka tuo yhteiskunta niin ottaa pois sellaisia asioita, jotka kuitenkin vaikuttavat meidän kaikkien turvallisuuteen? No, minun näkökulma on tässä asiassa semmoinen, että niitä vapaaehtoistoimintaa pitäisi valtion tukea enemmän esimerkiksi jollakin lailla, mutta kun siellä isossa kaupungissa päätetään näistä asioista, niin ei ne välttämättä ymmärrä, että meillä täällä pienessä maalaiskylässä se, joka menettää tuet, niin se osallistuu näihin yhteiskuntiin. On se vielä niinkin, että siellä isoissa paikoissa, missä pyöritään täällä isompia laitoksia ja asemia, niin siellä ei ole. No joo, onhan mitä isossakin kaupungissa näitä sopimuspalokuntia, niin miksi niitä nykyään kutsutaan, mutta siellä on näitä ammattiasemia, missä on koko ajan väki paikalla. Kyllä se täällä iso ongelma on tuo, että ne rokotetaan siitä, että lähdetään auttamaan toista. Siellä sopimuspalokunnat nimenomaan ovat täällä sivussa isommassa kaupungissa. Kyllä siellä sopimuspalokunnat on tärkeitä. Et ei Helsinkiä varmasti pärjäisi ilman sopimuspalokuntia, mutta meillä taas täällä Maalikylillä niin se on ainoa paloauto periaatteessa, missä on se sopimushenkilöstöä. Ottaako se putki tuolla vastaan vai mikä? Siis moni ei tiedäkään pitäisi kiinnittää enemmän huomiota ja nimenomaan enemmänkin tukeutusta. No omasta mielestä joo, että me tehdään täällä turvallisuuskoulutusta, hoidetaan hälytystehtäviä ja harjoitellaan itse, että voidaan toimia siellä hälytystehtävillä hyvin. Kyllä niin ei tää palokunta pelkkää kikäleiden potkimista ole, että tässä on paljon. Paljon sellaista hommaa, joka ihan perusturvallisuuteen. Joo. Esimerkiksi jo alkusammutuskoulutuksia pidetään, niin vähän tuodaan ihmisille sitä tietoa ja taitoa, että uskalletaan toimia siinä kuoripalotilanteessa ennen kuin palokunta on saapunut kohteeseen. Kyllä täällä meillä on laajat alueet, pieniä kyllä ja sikin sopii. Onko se joku ongelma? No varmaan siinä on ollut se, että jos käyttäjiä on ollut, että sen takia sitä ei ole sitä sitten otetaan tuosta ennen vanhaa. Eikö se vaatii porukka, joka saa sen käyttää, huoltaa ja pitää kunnossa? No ainakin käyttää osaa, että tietenkin kun ei ole käyttäjiä, niin tämmöistä tavaraa siellä säilyttää. Se on tietynlainen ongelma myös vähän sellainen säilytyspaikka, että ne ei ole sitten ihan mistä tahansa kohtaan vesisatteessa roikkuu. No joo, kyllähän se vaatii semmoisen pikku tallin, mikä olisi täältä suojasta se tavara, että no tuo on 9. Ilkivalolta nykypäivänä. 18. Siitä ei pelastuslaitoskaan 19. Ilkivalolta. Ei valitettavasti, että ei olla enää hyvä asia, että kyllä ilkivaltaa voi esiintyä meidänkin kalustoa kohtaan, mikä on sinä mielessä aika harmittavaa. Annapa vähän voita vaan. Ja puolen jälkeen jututamme vielä pelastajana toimivaa inarilaista Teemu Leppälää, joka pitää hallituksen päättämää työttömyysturvan suojauslain poistoa pelastustoimen kannalta kestämättömänä. Hänen ajatuksiaan kuullaan puolen uutisten ja säätietojen jälkeen. Marvin Gaye tässä kuiskailee kappaleessa Sexual Healing. Rastoffia vähän. Rastoffia. Rastoffia vähän. Vähän se olisi. Normi tulet. Siitä pois. Noin, vähän meni reilusti.
Aika lämpös. Uutta peltiä tuotukin on. Tuohon ei saa tietenkään konetta. Saiskohan siihen? Ei siihen perkele saa mitään kautta. Niin syvälle Ei saa. Tätäkään. Ei. Mikä toiselle puoleen ei puhettakaan. Ei puhettakaan. Ei ensimmäistä puhetta. Saati sitten toinen. Uutisia Lapista ja Jarno Tiihonen. Hyvää iltapäivää. Lapissa on tänään rikkoutunut lähes 50 vuotta vanha marraskuun lämpöennätys, kun Inarin Nellimin kylässä mitattiin päivällä 12,6 astetta. Ennen tätä päivää aikaisempi marraskuun lämpöennätys Lapissa oli vuodelta 1975 ja tasan 11 astetta. Ylen meteorologi Matti Huutonen sanoi, että Lapin lukemat ovat poikkeuksellisia. Kyllä nuo lämpötilat on poikkeuksellisia, varsinkin Lappiin. Että kyllä tämä nyt siinä mielessä voi sanoa, että on poikkeuksellista, kun ennätyksiä tehdään, että ei näitä kovin tiukkaan ole. Ja itse asiassa Pohjois-Lappi ykkönen tienoo Inarin tienoo. Tällä hetkellä Suomen lämpimimpiä paikkoja. Siellä on 2-3 astetta lämpöisempää kuin tällä etelässä. Eikä tuohon mekkoon. Se on huomattavasti viileämpää kuin tänään. Joukko tutkijoita on varoittanut vasta siitä, että merivirtojen muutokset pitäisi viimeistään nyt ottaa vakavasti. Emme voi enää sulkea silmiämme siltä mahdollisuudelta, että pohjoista Eurooppaa lämmittävä Amok-merivirta pysähtyisi kokonaan ilmastonmuutoksen takia. 44 kansainvälistä tutkijaa allekirjoitti Pohjoismaiden neuvostolle osoitetun avoimen kirjeen lokakuussa. Pohjois-Suomen kannalta merivirran lakkaaminen voisi tarkoittaa jopa keskimäärin 10 astetta kylmempää Sen verran se on siinä. Ilmasto vastaisuuden.
summaan. Se annapa tuomittaa. Siihen sitten kuitenkin sopeutua. Lapin kansanedustajien mielestä vesilaitosten myynti ulkopuolisille sijoittajille pitäisi estää lailla. Yksityiselle vastasi 4 lappalaista kansanedustajaa Markus Lohi, Kari, Heikki Autto ja Sara Seppänen. Kaikki 4 ovat asiasta samaa mieltä ja pitävät vesihuoltoa niin tärkeänä, että sen hallinto on tehtävä julkisessa omistuksessa. Keskusrikospoliisin mukaan ruotsalaistaustainen rikollisjengi suunnitteli aseellista iskua Suomeen. MTV-uutiset kertoi aiemmin, että kyseessä oli Tampereella sijaitseva Banditosin kerhotila. KRP:n mukaan isku paljastui huumetutkinnan yhteydessä ja siinä oli kyse huumekaupoihin liittyvistä kiistoista. Rikoksen valmistelusta epäillään 4 henkilöä. Huumeita tuotiin Ruotsista Suomeen pohjoisen rajan ylityspaikkojen kautta. Jarno Tiihonen on toimittanut uutiset Suomen Lapin iltapäivällä. Mennä auto alle, mutta... Ja koska kello on 3 minuuttia yli 4:30. No ihan nosturia täytyy kämpiä alla. Silloin pitää aina olla hyvä varmistus tuolla. Jos tunkki pettää, niin... Tunkki pettää, niin ei tää liskuu ite. Päivällä ollaan hieman plussan puolella. Kemitorniossa lämpötila on huomenna 1-3. Itä-Lapissa sekä Tunturi-Lapissa päivälämpötila on 0 tuntumassa tai ihan pikkuisen pakkasella. Ja Pohjois-Lappiin ennustetaan tulevaksi yöksi vesi- ja lumisadetta. Päivällä lämpöasteet -1 +3. Länsituuli on Lapissa kohdalla. On luvassa varoituksia. Katsotaan se sitten Perämeren pohjoisosa. Sinne annetaan myös kovan tuulen varoitus. Lounaistuulta 14 metriä sekunnissa. Sitten Enontekiöllä tuulivaroitus. Länsituuli on voimakasta. Tuulen nopeus puskissa 20 metriä sekunnissa. Ja sitten tuulivaroitus Utsjoelle, Lännen ja Luoteen välinen tuuli on voimakasta keskiyöstä alkaen. Tuulen nopeus puskissa 20 metriä sekunnissa. Ja vielä varoitus Enontekiölle. Lännen ja Luoteen välinen tuuli on vaarallisen voimakasta keskiyöstä alkaen. Tuulen nopeus puskissa 25 metriä sekunnissa. Niin, se on täysin. Väärinpäin tämä. Väärinpäin tämä puukko. Sitä me ei kyllä tee. Mitenhän tämä on oikein kasannut tämä on? Verran. Otetaan pientä ennen kuin... Lapsionturi. Kiinnikin kannattaa yhdistää ensimmäisen, ettei tuo johto mene pois. En tarvii vaan sitä ottaa pois. Katsotaan. Katsotaan.
Jos se siitä tulisi niin kauas, että se... Noin. Ei taida niin pitkä tulla kumminkaan. Ei nyt taas tuo perkele. Vittu. Pysypä siinä vähän aikaa. Tuleeko vahinkoa tästä päin hommasta? Näin kerran aikana löysätään nämä, että kun aletaan liian isosta aina tekemään. Ensin hyvä ketään semmonen tuumaustauko ja vartteetta. Yle Radio Suomi. Päätä näistä pienimmistä osista löytää. Näin se tuli alas. Se on semmonen nopea juttu. Katsotaanpa lähteekö se tuo. No. Se voi olla, että joutuu vielä tuon viimeisenkin pultin ottaa. No, ei tarvi näköä. Ei tarvi näköä. Ei. Ei, kyllä se riitetään. Joo. Se on samaa kokoa. Eiköhän se oo samaa. Joo. Ei saatana alakku. Joo, no ei se ole perkele aivan samaa. Ei. Tämä se on aina näitten kanssa. Jostakin autotokilta tilaa. Kun ottaa täältä päästään. On se sama veheissä. Tämäkin vielä tämä. Kuinka monta noita on? Se oli Bess. Häneltä uusi kappale Kyyneleet sateessa. Tuossa hetki sitten jututimme Ivalon VPK-päällikkö Jonne Siivikkoa, joka sanoi, että valtion pitäisi tukea vapaaehtoista
Eikä ne alkaa työtä, laskemaan. nimittäin Lapissa sammutustöihin lähtee lähestulkoon aina vapaaehtoinen Tuntuuko siinä sopimuspalokunta. mitään vikkaa tuossa? Mutta jos vapaaehtoinen sattuu olemaan työtön tai osa-aikainen, niin se, että hän lähtee noihin sammutustöihin, saattaa saada aikaan sen, että hän menettää työttömyyskorvauksensa ja tukensa tai ainakin menevät sotkuun pahimmassa tapauksessa jopa kuukausien ajaksi. Harri laittaa viestiä studioon ja sanoo, että hän ei usko, että kukaan vapaa-palokuntalainen kuitenkaan kieltäytyisi pelastustoimista, mutta hän kyllä sanoo, että tuo uusi periaate, jonka mukaan työttömyysturvan suojaosa poistuu, 300 € kuukaudessa oli ennen se, mitä sai tienata ilman, että se työttömyysturva siitä kärsi. Niin Harri sanoo, että tuo uudistus on kyllä hieman harkitsematon tältä osin. Vaan mitäpäs asiasta sanoo pelastajana toimiva inarilainen Teemu Leppälä. Jarmo Siivikko tapasi hänet. Teemu Leppälä on nykyään niin hyvässä asemassa töissä, mutta sulla oli tilanne, että olit työttömänä ja sitten myös teit näitä VPK-hommia, eli sopimuspalokuntahommia. Kerropa, miten sulle kävisi? 2021 jäin työttömäksi, perustin yrityksen sitä ennen yritystulot sekä VPK-tulot. Siitä oli niin paljon haittaa sitten työttömyysmaksukorvauksille, että minä en saanut täysiä korvauksia käytännössä ikinä, vaan sitä vähennettiin, sitä kaikki yli 300 €, niin sitä vähennettiin tuloista ja minä en saanut ikinä käytännössä tähän päivään mennessä, mitä työllistyi sitten, niin en ole saanut täysiä korvauksia. Tuntuuko vähän siltä, että tässähän tehdään vähän omalla kustannuksella? Kyllä tämä niin vapaaehtoistyötä rankastaan niin todella isolla kädellä, että tehdään, koittaa auttaa ihmisiä ja siitä rankastaan hommassa. No tuleeko mieleen koskaan, että jääkö nyt nämä pelastushommat sitten? Ei. Minä olen tehnyt tätä niin kauan, että se ei jää ikinä, vaikka minä en saisi korvausta tästä hommasta. Luuletko, että tämä on juuri se asia, mihin nämä luottaa nämä päättäjät? Jätkät on niin sitoutuneet. No, luulen kyllä. Ja osa lopettaa, sen tiedän suoraan, olen kuullut, että osa lopettaa suoraan, jos ei saa korvausta. Ja osa sitten, niin kuin minä mukaan lukien, niin ei lopeta, vaikka ei korvausta saisi. Osalle tämä on ihan niin kuin sivutoiminen ansiotulo. Osaan leipä riippuu tästä rahasta, minkä ne osalta VPK:ta saa. No mikä sulla on viesti näille päättäjille, kun ne on viisaudessaan veti tämän suojaosan, se 300, joka on kuitenkin aika iso raha, niin pois? No kyllä ne sais palauttaa sen vähintään sen 300 € takaisin, että nykypäivänä, kun varsinkin kun hinnan nousu on niin älytön, niin saisivat nostaa sen 300 € takaisin tai sitten nostaa vielä enemmän sitä 300 €. Se oli korona-aikana, se oli 500 €. Joo, niin oli kyllä. Mutta minimi on se 300, että se nyt ei paljoa ole ja vähäkään joka keikalla käy, varsinkin Lapissa VPK:lla, niin saa sen yli 300 € nettona bruttona joka kuukausi. No mitä se tuntui sinusta tilipäivänä, kun huomasit, että hetkinen, nyt taas? Joo, ei se. Kaulalakin. Kun jää niin työttömyyskorvauksesta 400 € käteen joka kuukausi, niin en maksaa edes 300 lainakuluja sillä hinnalla. Niin ei se pitää miettiä sitten, että mistä sitä lisää rahaa saa. No, kuinka paljon sulla on tämmöisiä kavereita, joilla on samanlainen tilanne ollut? Tiedän tapauksia, että on ollut samanlaisia tilanteita. Mitä sä haittaa sitten semmoisessa tilanteessa, että sulla on kavereita? No, eikö se pitäisi lähteä tosta ihan? Että tulee hyvin ikään kuin. Minkälaisia haittavaikutuksia sillä on? No sehän on varsinkin täällä meillä Inarissa, niin se on tosi iso merkitys ihmisten turvallisuudelle, vasta-ajat kasvaa. Mietitään, että Inari on Suomen suurin kuusta. Osa ihmistä ajattelee silleen, että ei saa korvausta, ei lähde keikalle, niin osa ihmistä saattaa menettää ihmishenkisesti sen uhalla, että joku on päättänyt, että keikalle ei saa korvausta. Voin sanoa, että tämä koskee muutaman 100 henkilöä ehkä Suomessa. Joo. Ja kun lasketaan ne korvaukset yhteen, niin sehän ei ole iso raha. Ei, kyllä. Elikkä pieni raha, iso vaikutus. Kyllä se on todella iso vaikutus varsinkin tämmöisille, jotka tekee vapaaehtoistyötä täällä Pohjoisessa. Täällä on semmoinen kesä, että siellä täällä palo järvellä saari
päivänvaloa ja kaikkea tämmöistä. Minkälainen tilanne pahimmillaan silloin oli? Jossain vaiheessa porukkaa niin paljon, että siitä jouduttiin sitten niin kuin uutisissakin on ollut, että hakemaan porukkaa ympäri Lappia. Kun ajatellaan tätä kokonaisuutta tätä asiaa, että suurimmassa osassa täällä ja muuallakin haja-asutusalueilla palo- ja pelastustoimi on vapaaehtoista, eli sopimuspalokuntalaisten varassa. Mitä pitäisi tehdä? Meidän sopimukset ja meidän sopimus Kulkee muuta, se virkitetään poista. Ne paljon puhutaan jostain prosentista palkkaa, mutta ei se niinku huono olisi, että saataisiin vielä enemmän korvausta tästä työstä. Osa lähtee omista päivätöitään pois ja sitten menettää sitä kautta ansia tuloja. Mitä se kertoo tämän teidän työn arvostuksesta? Osittain mitä miettii, niin osa arvostaa ja sitten kuka niitä rahoja jakelee, niin ei sitten arvosta välttämättä niin paljon. Näin sanoi pelastajana toimiva inarilainen Teemu Leppälä Jarmo Siivikko haastatteli. Miten muka voisin suhun luottaa, kun en luota edes itteen. Mitä jos en saakaan sitä huomaa, kun vaan toistaamme virheen. Kohta kaipuu työntämään puukon sydämeeni. Kun löysit musta tunteen, jonka luulin hylänneeni. Olis niin helppoa alkaa vihata maailmaa, kun aina kaiken antaa, mut ei takaisin saa. Kun saatiin rakkauden kaa, se tulee avoittaa, mut sitä ei voi poistaa. En usko, että on mitään vikaa. Aivan tyhjä. Aivan turha. Aivan turha.
sama tuo. Entä sitten tuo? Siinä Viivi, parisuhde, hartausmaa. On ihan todennäköistä, että joku voittaa päävoiton lotossa lauantaina, mutta se ei ole todennäköistä, että sinä sen voitat. Taikka minä. Se on tavoitteena täysin epärealistinen. Kyllähän me se tiedetään ja silti me pelataan. Toivon varassa kai. Tai minkä voimalla pysyy kansakunnan kahvitunti lauantaina kello 10 uutisista alkaen, kun aiheena on lotto. Soitellaan.